yksi asia, mistä puhutaan mun mielestä liian vähän urheilussa, on, että come on, ne tunteet on supervoimia siellä kentällä. Kato eilen Argentiinan joukkuetta, kato miten ne pelas. Niillä on semmonen lataus siihen peliin, että kaikilla muilla paitsi Messillä, niin semmonen lataus siihen peliin, että ne menee läpi niinku mistä vaan. Ja se tapahtuu tunteella. Ja mä tiedän sen, että miltä tuntuu pelata silleen, että sul oikeesti on se fiilis, että sä tuhoat sen sun vastustajan. Ja mä tiedän myös sen toisen puolen, että kun sä oot siellä, niin kun sä olisit käymässä kaupassa samalla fiiliksellä. Ja se ero on massiivinen. Massiivinen. Se on niinku, tiiäks, se ero on niin ratkaiseva, että se tekee niinku, että pelaatko se niinku ihan surkea vai pelaatko se niinku parhaan pelin, mitä sä koskaan pelannut. On se tunnella tai sen tunteet. Annetaan niiden tulla. Let's go. Kentällä ne on vapaat. Kentällä sä oot vapaa. Mä oon vapaa.